Oikein hyvää tiistaiaamua kaikille minun puolestani. Olen Tapu Holttinen, yrittäjä Keski-Suomesta. Toimin myös Suomen yrittäjän elinkeinopoliittisen valiokunnan puheenjohtajana. Tänään roolini on olla tämän aamupäivän webinaarin moderaattorina. Kutsun ensimmäiseksi puhujaksi Suomen yrittäjien toimitusjohtajan Mikael Pentikäisen. Mikaelin puheenvuoron aiheena on kertoa, mitä korona tarkoittaa meille suomalaisille yrittäjille. Ole hyvä, Mikael. Kiitos, kiitos Tapu, ja erittäin hyvää huomenta myöskin minun puolestani kaikille teille sinne eri puolille Suomea. Tällä kertaa puhun täältä Helsingistä, ja tarkoitukseni on tässä tämän esityksen aikana avata teille vähän sitä, että miltä tämä korona tällä hetkellä näyttää yrittäjien näkökulmasta ja minkälaisia toimenpiteitä yrittäjien puolesta on tehty ja minkälaisia toimenpiteitä me vielä yrittäjien puolesta toivomme. Tässä on kaksi osaa. Kerron ensiksi siitä, että miten yritykset meidän arvion mukaan tällä hetkellä jaksavat, ja sitten kerron vähän, että mitä on tehty ja mitä on vielä syytä tehdä. Kyllä me ollaan tällä hetkellä hyvin niin kuin ennen kokemattomassa tilanteessa tässä, kun asettelin tätä läppäriä, niin laitoin tämän alle muutaman Kalle Päätalon kirjan, ja huomaan, että yhden kirjan nimi on Pohjalta ponnistaen. Et me ollaan todellakin tällä hetkellä semmoisessa teemassa, että vois sanoa Kalle Päätaloa lainaten, että pohjalta ollaan ponnistamassa. Me on seurattu tätä tilannetta Yrittäjägallup-nimisen työkalun avulla nyt 3 kertaa, ja tänään lähti ulos sitten seuraava Yrittäjägallup. Tämä ei ole jäsenkysely, vaan tässä on pyritty tämän otoksen kautta rakentamaan suomalaista yrityskenttää kuvaava tulos, eli suomalaisten yrittäjien tilannetta mahdollisimman oikein esittelevä näkemys siitä, että mitä Suomen yrityskentällä on tapahtumassa. Viimeisin kysely tehtiin tuossa huhtikuun lopulla, ja se kertoi sen, että 3 yritykselle 4 tämä korona on aiheuttanut ongelmia. Ja sitten kun me vähän tarkemmin avataan tätä tilannetta, niin me nähdään se, että 8% yrityksistä, kun me tiedetään, että Suomessa on noin 300 000 yritystä, niin se tarkoittaa noin 20-30 000 yritystä, kun virhemarginaali huomioidaan, niin he kertovat, että he ovat menettäneet koko myyntinsä, ja 28% kertoo menettäneensä yli puolet, vähintään puolet myynnistään. No se, mikä on positiivista, että paha ei ole nyt tämän kriisin aikana tuosta huhtikuun alusta pahentunut, vaan näiden kaikki myyntinsä menettäneiden osuus on pikkusen tippunut, ja sitten niiden osuus, joiden myynti on tippunut yli puolet, on pienentynyt jopa vähän virhemarginaalin ylikin, eli kun vielä huhtikuun alussa 33% kertoi menettäneensä yli puolet myynnistä, niin huhtikuun loppupuolella tilanne oli 28%. Et on havaittavissa pientä markkinalähtöistä kysynnän elpymistä monella toimialalla. No sitten Hesarissa oli pari päivää sitten tämmöinen kiinnostava kuva, jossa on tutkittu sitä, että miten Nordean korteilla oli huhti-toukokuun vaihteessa ostettu, eli tämä kertoo kotimarkkina-alojen tilanteesta. Ja tästä näkyy hyvin se, että hotelliala on kärsinyt kaikkein pahiten, kulttuuriala melkein yhtä pahasti, ja julkisessa liikenteessäkin pankkikorteilla tehtävä ostot ovat vähentyneet viime vuoden vastaavasta viikosta 75%, ravintoloilla noin 70% ja saman verran takseilla. Tässä julkisessa keskustelussahan on voimakkaasti korostunut tämä ravintoloiden menetys. En vähättele sitä yhtään, kun toimiala suljetaan pääosin, niin ne menetykset ovat todella suuret. Mutta on tärkeää nähdä se, että ravintola-ala ei ole ainut kärsivä ala, vaan meillä on paljon muitakin hyvin vaikeassa tilanteessa olevia kotimarkkinoiden toimialoja. Ja nyt sitten valitettavasti on nähtävillä se, että tämä kriisi siirtyy vähitellen kotimarkkinoilta myöskin vientialoille. Verkkokaupan ja päivittäistavarakaupan luvut ovat positiivisia, kun verrataan vuoden takaiseen vastaavaan viikkoon.
No onko sitten tämän koronatilanteen vuoksi käynnistetty lomautuksia tai kuinka monessa yrityksessä niitä on käynnistetty? 28% kertoo käynnistäneensä lomautuksia. Me nähdään TEMin tilastoista, että yli 20 hengen firmoista YT-neuvotteluiden piirissä on työntekijöitä noin 500 000, mutta sitten jos lasketaan myöskin alle 20 hengen firmat mukaan, niin me mennään kyllä heittämällä yli 600 000. Irtisanomisia on käynnistetty 7%. Tämä on tietysti positiivinen asia, että nämä lomautukset eivät ole vielä johtaneet laajassa mitassa niin kuin irtisanomisaaltoon. No sitten kysyimme myöskin, että kuinka moni on hakenut tai hakemassa tukea yritykselleen, ja tilanne huhtikuun lopulla oli se, että 51% oli hakenut tai hakemassa tukea yrityksilleen, ja tämä on pikkusen ollut kasvamaan päin tämä osuus tässä kriisin aikana, mutta positiivista on se, että myöskin niiden osuus, jotka ilmoittavat, että eivät tätä tukea tarvitse, niin on jonkun verran kasvanut. No sitten kysyimme myöskin sen, että miten koronakriisi vaikuttaa yrityksen tulevaisuuteen. Huhtikuun alussa 10% arveli, että yritys kaatuu tai ehkä kaatuu, eli noin 25-30 000 yritystä. Tämä osuus oli vähän pienentynyt huhtikuun loppuun mennessä, eli tästä on nähtävillä se, että nämä tukitoimet ovat ainakin jonkun verran purreet. Ja mikä on positiivista on se, että kun vielä huhtikuun alussa 45% oli varma siitä, että yritys selviää, niin huhtikuun lopussa tämä oli jo 52, ja sitten jos lasketaan vielä yhteen niiden osuus, jotka arvioivat, että yritys selviää tai ehkä selviää, niin tämä kasvu on ollut ihan huomattavaa. No sitten siirryn tähän osaan kaksi, eli mitä tässä sitten on tehty. Voi sanoa se, että yhteistyö viranomaisten kanssa yrittäjien näkökulmasta on ollut varsin hyvää ja paljon on tapahtunut. Jos tätä kriisiä vähän yrittää vaiheistaa yrittäjien näkökulmasta, niin kun koronakriisi tuli päälle, niin järkytys oli valtava. Meillekin tuli aivan valtava määrä erilaisia yhteydenottoja ja tietysti jokainen yrittäjä käynnisti saman tien tämmöisen pikasopeutusprosessin. Ruvettiin miettimään, että millä tavalla pystytään toimimaan tilanteessa, jossa myynti dramaattisesti vähenee. Käynnistettiin YT-neuvotteluja, lähdettiin neuvottelemaan kiinteiden kustannusten alentamisesta ja niin edelleen. Ja sitten vähitellen saatiin myöskin auki näitä tukikanavia, ja näitähän on edelleen auki. Hakemuksia jätetään edelleen satoja joka päivä eri hakuputkiin, mutta myöskin näitä hakemuksia käsitellään tällä hetkellä hyvää vauhtia. Ja sadat yrittäjät saavat joka päivä tietoa siitä, että tätä tukea on tullut, ja se tietysti tuo iloa ja lisää taistelutahtoa siitä, että selvitään. Mutta tulee myöskin joka päivä paljon päätöksiä siitä, että tätä tukea ei ole saatu, ja se voi johtaa pahimmillaan siihen, että yrittäjä alkaa miettimään, että ajaako hän toimintansa alas vai täytyykö harkita sitten konkurssia. Me ollaan tällä hetkellä menossa tässä vaiheessa, jossa yhtäältä monet tuntevat iloa siitä, että on saatu tukea, tai tuntevat iloa siitä, että näitä rajoituksia vähän puretaan ja asiakkaita on palannut kauppoihin ja myymälöihin, mutta sitten samaan aikaan on myöskin paljon yrittäjiä, jotka joutuvat miettimään sitä, että selättääkö tämä kriisi heidät ja mitä heidän on nyt tehtävä. Me seurataan tätä mittaristolla tai erilaisilla mittareilla tätä kriisiä. Seuraamme sitä, että miten YT-neuvotteluiden piirissä on porukkaa. Ja tästä tosiaan puhuin, ja positiivista on se, että tätä irtisanottujen määrä ei ole tästä vielä lähtenyt juurikaan kasvamaan. Heitä on noin 20 000 tällä hetkellä. Business Finlandin ja ELYihin oli eilen tullut suurin piirtein yhtä paljon hakemuksia, eli vähän yli 26 000. Muistatte, että meillä on Suomessa noin 85 000 työnantajayritystä ja noin 35% tai 38% ei aio hakea näitä tukia, niin meidän arvion mukaan tämän määrän ei pitäisi enää kovin paljon tuosta kasvaa. Päätöksiä Business Finland ja ELYt ovat tehneet noin 25-30 000 ja ovat jakaneet rahaa yli 500 000 euroa. Kuntien osalta aivan
päivitettyä tilannetta ei ole, mutta 6.5. Kuntaliitto kertoi, että noin 20 000 yksinyrittäjien hakemusta on tullut kunnille. Ja yrittäjän työttömyysturvan tilanne oli silloin samoihin aikoihin se, että noin 20 000 työttömyysturvahakemusta oli tullut Kelalle. No, konkurssimääriä seurataan myöskin säännöllisesti ja on positiivista se, että nämä konkurssimäärät eivät ole lähteneet vielä kasvuun. Eli viime viikolla jätettiin 50 hakemusta, joka on aika lailla se määrä, mikä myöskin vuosi sitten konkurssihakemuksia jätettiin. Ja jos verrataan koko alkuvuoden tilannetta, niin tänä vuonna on ollut 8% kasvu, ja tämä prosentti ei ole kasvanut tämän koronakriisin aikana, ja se osittain selittyy sillä, että on mahdollisuus hakea verojen ja eläkemaksujen lykkäyksiä, ja verottaja ja eläkeyhtiöt eivät tällä hetkellä aktiivisesti hae yrityksiä konkurssiin. Pelkäämme kuitenkin, että sitten kun nämä maksulykkäykset ja verolykkäykset loppuvat, jos tämä tilanne ei ole syksyllä korjautunut, niin me se konkurssiaalto saatetaan sitten nähdä, kun syksy koittaa. No, tämä on tärkeä kuva, kun me katsotaan eteenpäin. Ja tämä vaiheistus, jota tässä avaan, niin perustuu osin tähän Vesa Vihriälän viisaiden työryhmän raporttiin. Eli me eletään tällä hetkellä vielä tätä ensiapuvaihetta, jossa tavoite on auttaa mahdollisimman monta yritystä pahimman yli. Ja tämän ensiapuvaiheen kesto riippuu tietysti tämän pandemian tilanteesta. Meidän kaikkien kannalta on erittäin tärkeää, että mahdollisimman moni yritys selviää tämän kriisin yli, koska se auttaa sitten sitä elvytys- ja toipumisvaihetta. Että mitä enemmän meillä on elinkelpoisia yrityksiä, jotka työllistävät ja uskaltavat investoida, niin sitä paremmin koko kansakunta tästä kriisistä toipuu. No, ensi vuonna ja loppuvuodestakin varmaan päästään jo tähän elvytysvaiheeseen, jossa sitten elvytystoimin pyritään tukemaan tätä talouden tervehtymistä. Haluan tällä, että on yhdistänyt tämän elvytysvaiheen tähän kipupakettivaiheeseen osoittaa tai viestiä sitä, mikä myöskin sisältyy tähän Vihriälän työryhmän raporttiin, että ei pidä ajatella näin, että ensiksi on elvytys ja sitten tulee tämä kipupakettivaihe, joka sisältää rakennereformeja, vaan meidän täytyy pyrkiä mahdollisimman paljon elvyttämään niin, että samalla teemme sellaisia rakennereformeja, jotka eivät maksa. Otan nyt esimerkiksi työmarkkinauudistukset, joita meidän on tehtävä. Ne on parhaimmillaan uudistuksia, jotka eivät lisää ollenkaan julkisia menoja, vaan vähentävät niitä. Ja samalla ne lisäävät yritysten kilpailukykyä. Et sen takia sellaisten reformien toteuttaminen, jotka vahvistavat kasvua, vahvistavat työllisyyttä, eivätkä maksa mitään, niin sellaisia meidän on nyt tehtävä niin kuin todella määrätietoisesti, paljon määrätietoisemmin kuin tähän asti on tehty. No, vaikka aika paljon yrittäjäkunnassa ja välillä yrittäjäjärjestöjenkin voimin on hallituksen suuntaan esitetty arvostelua, niin täytyy sanoa, että hyvin paljon on saatu nopeasti aikaiseksi. Suoraan tukea on tarjolla tällä hetkellä yli 2,5 miljardia euroa, kun tämä kannattavuustuki astuu voimaan. On avattu kokonaan uusia tukimuotoja, kuten kuntien kautta jaettava yksinyrittäjätuki. On luotu yrittäjän työttömyysturva, eli mahdollistettu se, että yrittäjä voi saada työttömyysturvaa ilman, että ajaa yritystoimintansa alas. Aiemminkin työttömyysturva oli toki mahdollinen, mutta se edellytti yrityksen alasajoa. Ollaan saamassa linjausta sitä kannattavuustuesta ja aivan ehkä tänään tai huomenna päätöstä sitä ravintolatuesta. On lisätty Finnveran takauksia, laskettu niiden kustannuksia, on saatu vireille useita lakimuutosesityksiä, on vaikutettu moniin vuokranantajiin, jotka ovat alentaneet vuokriaan, on valjastettu oma organisaatio ja paljon muitakin tahoja laajalti työskentelemään yrittäjien tueksi ja yhteistyö hallituksen kanssa on toiminut pääsääntöisesti hyvin ja sen lisäksi on erittäin laajaa ja monipuolista yhteistyötä eri puolilla maata kuntien kanssa sekä paikallisesti, alueellisesti että valtakunnallisesti. Ja tämä on todella tärkeä asia ja haluan jo tässä yhteydessä kiittää kaikkia kuntapäättäjiä siitä ja kunnan johtoa ja kuntien työntekijöitä tästä erittäin hyvästä yhteistyöstä yrittäjien hyväksi. No, meitä huolestuttaa tietysti se, että tämä kriisi tulee aiheuttamaan meidän julkiselle taloudelle kovan iskun. Meidän kestävyysvaje tulee merkittävästi pahenemaan ja meidän velkataso nousemaan ja voi sanoa, että velkaantuneisuus alkaa nousta kohtuullisen rajan yläpuolelle ja sen takia tämän velan vakauttaminen suhteessa bruttokansantuotteeseen on todella olennainen asia.
Vihriälän työryhmä lähti siitä, että se edellyttää 3-4% BKT:stä mittaluokkaa vastaavaa sopeutusta, eli tämä tarkoittaisi noin 7-10 miljardin euron sopeutusohjelmaa. Ja tämä vastaa kyllä meidänkin näkemystä ja olemme sitä mieltä, että tämä sopeuttaminen tulee aloittaa heti kriisin jälkeen. No mitä tässä vielä tässä ensiapuvaiheessa sitten tarvitaan? Pari asiaa haluan ottaa esille. Nämä kannattavuus- ja ravintolatuet pitää nopeasti viimeistellä ja saada auki. Ne alkavat olla ne viimeiset tällä hetkellä tiedossamme olevat tukimuodot, mitä nyt tähän ensiapuvaiheen tähän vaiheeseen tarvitaan. Näiden Business Finlandin, elyjen, kuntien ja TE-toimistojen ja Kelan jakoputkien pitää toimia ja niitä päätöksiä saada. Tässä on aika paljon keskusteltu siitä, esitetty aika paljon kritiikkiäkin Business Finlandin ja elyjen suuntaan, että nämä ei ole toiminut, mutta kyllä meillä on sellainen käsitys, että siellä on tehty hyvin asiallisesti ja ammattimaisesti töitä ja on tehty näitä päätöksiä niin paljon ja niin nopeasti kuin vaan pystytään, ja niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, nämä jonot tällä hetkellä lyhenevät, mikä on positiivinen asia. No, tätä yrittäjän työttömyysturvaa pitäisi jatkaa vuoden loppuun, niin kuin näitä muitakin määräaikaisia työlakien ja työttömyysturvan muutoksia. Pitäisi säätää korkokatto yrityksille tarjottaville pikavipeille. Tämä asia ei ole jostakin syystä vielä edennyt ja toivon, että hallitus siihen nopeasti tarttuu. Pitää varmistaa se, että yritysten väliaikaiset maksuvaikeudet eivät johda syvempiin maksuvaikeuksiin eikä maksuhäiriömerkintöihin. Pitää varmistaa, ettei yrityssaneeraus esty koronakriisin takia. Ja sitten on todella tärkeää meidän kaikkien huolehtia siitä, että näiden yhteisten verkostojemme kautta, että jokainen yrittäjä saa riittävästi apua ja tukea näissä omien ongelmiensa ratkomisessa, eikä kukaan jää yksin. Se, mikä on ollut positiivista, on ollut se, että jos muistatte, että silloin 90-luvun alun lamassa oli aika paljon epätoivoon ajautuneita yrittäjiä, mutta tällä hetkellä meidän tiedossa ei ole mitään esimerkiksi itsemurha-aaltoa, tai jos katsotaan näihin hätäpuhelimiin tulevia soittoja, niin siellä ei ole mitään niin kuin valtavaa soittoaaltoa ollut, eli näyttää siltä, että on kuitenkin pystytty aika paljon monia yrittäjiä tässä tilanteessa auttamaan, ja se on todella tärkeä asia. No, sitten on tulossa tämä elvytysvaihe, johon viittasin, ja siinä tietysti on tärkeää käynnistää nopeasti vaikuttavia infrahankkeita ja toteuttaa näitä työllisyyttä lisääviä työmarkkinareformeja, paikallisen sopimisen lisäämistä, nuorten oppisopimusten houkuttelevuuden vahvistamista, yhdenvertaisuutta lisäävä ansioturvareformi ja sitten siihen yhdistäen ansiosidonnaisen työttömyysturvan porrastaminen ja lyhentäminen. Kotitalousvähennyksen laajentaminen on meidän mielestämme tehokas elvytyskeino, ja verotuksen osalta viestimme on se, että verotusta ei pitäisi kiristää tai ainakin kiristää mahdollisimman vähän, koska jokainen veronkorotus valitettavasti leikkaa yksityisen sektorin aktiviteettia. Ja sitten toivomme, että julkisissa hankinnoissa huomioidaan paikalliset ja alueelliset tuottajat ja ymmärretään hankintojen aluetaloutta vahvistava vaikutus. No sitten tämä kipupakettivaihe, tämä 7-10 miljardin euron sopeutusohjelma. On tärkeää nähdä se, että Suomen talous, julkinen talous, mutta myöskin suomalaiset yritykset tulevat tästä kriisistä ulos velkaantuneina ja kärsineinä, ja niiden kyky panostaa ja kehittää toimintaa, investoida on heikentynyt tämän kriisin myötä, ja tämä kriisi tulee myöskin pysyvällä tavalla muuttamaan Suomen talouden rakenteita. Ja me tarvitaan näitä rakenteellisia uudistuksia enemmän kuin koskaan aikaisemmin. On tämä sote-uudistus, jonka kaikki tietää, sitä meidän näkökulmasta ei valmistella kauhean hyvällä kyljellä, tai kannamme suurta huolta siitä, että miten yksityisten sote-alan yrittäjien tässä uudistuksessa käy. Ja sen lisäksi on aika paljon mietitty sitä, että mitä tämä koronakriisi nyt opettaa tämän sote-reformin kannalta ja millä tavalla meidän pitäisi ottaa se huomioon sekä yhtäältä tämän keskitettyyn johtamiseen liittyvän tarpeen että sitten myöskin tämän taloudellisen tehokkuuden näkökulmasta. No, me tarvitaan se sotu-uudistus ja sillä tavalla, että se kannustaa työhön ja toimeliaisuuteen. Me tarvitaan näitä työmarkkinareformeja. Mutta näemme myöskin tarvetta kuntareformille ja kilpailureformille, jolla vahvistetaan kilpailua Suomessa ja vähennetään muun muassa julkisesti omistettua elinkeinotoimintaa. Meillä on todella laajaa elinkeinotoimintaa edelleen kuntien toimesta sekä monella toimialalla, esimerkiksi pelkästään catering-alalla kunnallisten toimijoiden liikevaihto on yli 0,5 miljardia euroa. Jos mennään
matkailualoille sielläkin on yli 100 miljoonan euron edestä liiketoimintaa, jota kunnat pyörittävät. Ei me olla sitä mieltä, että sitä kunnallista toimintaa, elinkeinotoimintaa ei voi olla, mutta meillä on sitä selvästi enemmän kuin tarvitsemme, ja se syö tilaa yrittäjyydeltä ja yritysten kasvulta, ja myöskin sitten syö niitä varoja, joita tarvittaisi muualla. No sitten lopuksi, mitä sitten yrittäjän pitää tässä tilanteessa erityisesti huomioida? Muutama asia on tärkeä. Yksi on se, että me emme tiedä, kuinka kauan tämä kriisi kestää, vaikka nyt ollaan menossa parempaan päin, niin pitää varautua myöskin siihen, että tulee takapotku tai toinen aalto, ja jokaisen yrittäjän on viisasta varautua pahimpaan. Ja silloin on tietysti tärkeää varmistaa se, että oma kassa ei kuivu ja selvitään tilanteesta kuin tilanteesta. Ja näitä käytössä olevia kriisituki- ja rahoitusvälineitä, niitä oikeasti kannattaa käyttää, ja se ei ole yhdellekään yrittäjälle häpeä, että niitä tukivälineitä käyttää, kun niitä on tarjolla. Ne on rakennettu sen takia, että mahdollisimman moni yritys selviäisi hyvin tästä hengissä. Mutta sitten voi käydä myöskin niin, että se kasvu voi tulla nopeastikin, ja siihenkin on hyvä varautua. Ja nyt jos koskaan pitää huolehtia niistä asiakkaista, ja varsinkin niistä asiakkaista, joilla on vaikeita, mutta myöskin yrittäjän omasta jaksamisesta ja omasta iskukyvystä. Moni on ollut ahtaalla, monen jaksaminen on koetuksella, ja on tärkeää, että me kaikki pidetään huolta siitä, että yrittäjät pärjää, yrittäjät jaksaa ja kuljetaan myöskin heidän rinnallaan. Ja sitten viesti yrityksiin on se, että nyt jos koskaan on monipuolinen toiminnan kehittämisen aika. Kiitos. Kiitoksia Mikael. Tässä vaiheessa meillä on mahdollisuus ottaa muutamia kysymyksiä tähän ennen kuin siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Ja tuolta poimin nyt osallistujilta yhden hyvinkin konkreettisen kysymyksen liittyen näihin rahoituspaketteihin ja tukiin, mitä on olemassa. Eli siellä oli näitä hylättyjen hakemusten määriä, niin kysymys kuuluu, eli onko hylätyissä hakemuksissa täysin hylätyt hakemukset vai mukana myös ne, jotka hylättiin ja jotka hakivat uudestaan ja sen jälkeen hakemus on hyväksytty. Osaatko tähän kysymykseen, Mikael, vastata? En pysty tähän vastaamaan, mutta siellä on todellakin todella paljon yrittäjiä, joiden hakemus on hylätty. Ja on tosi tärkeää näiden yrittäjien kannalta, että me saadaan tämä kannattavuustuki nyt nopeasti lanseerattua. Koska se kannattavuustuki tai sitten ravintola-alan yrittäjille ravintolatuki voi auttaa heitä, jos he ovat jääneet ilman näitä Business Finlandin tai ELY-keskusten tukia. Ne hylkäysprosentit on todellakin aika suuria, ja siellä on taustalla hyvin erilaisia tarinoita. Voi olla, että hakemus on tehty väärin, voi olla, että tämä yrityksen kunto on ollut huono silloin, kun näitä tunnuslukuja on, tai kun hakemus on jätetty, tai ne tunnuslukuehdot eivät täyty. Ja sen takia tämän kannattavuustuen on todella tarpeen saada se mahdollisimman nopeasti jakoon. Ja nythän ajatus on se, että kun se kannattavuustuki sitten tulee jakoon, niin sitten siinä vaiheessa nämä Business Finlandin ja ELYjen hakuputket pannaan kiinni, eli hakemuksia voi jättää vain siihen asti, kun tämä kannattavuustuki tulee hakuun. Ja sitten ne hakemukset, mitkä sitten on sisällä, ne käsitellään niillä kriteereillä, jotka ovat olleet voimassa silloin, kun näitä hakemuksia on jätetty. Ja meidän mielestä on hyvä asia, että näitä kriteereitä ei lähdetä nyt muuttamaan, koska se olisi johtanut melkoiseen härdelliin täällä sekä Business Finlandissa että ELYssä, vaan käsitellään nämä hakemukset nyt niillä kriteereillä, joilla ne hakemukset on, jotka ovat olleet voimassa silloin, kun nämä hakemukset on jätetty. Ja sitten, kun ne hakemukset on käsitelty, niin sitten ohjataan Business Finland ja ELY toteuttamaan niitä tehtäviä, jotka niille varsinaisesti kuuluvat. Ja varsinkin Business Finlandia tarvitaan todella voimakkaasti tässä elvytys- ja jälleenrakennusvaiheessa, kun tuetaan yritysten kasvua ja yritysten kansainvälistymistä. Kiitos. Täällä olikin itse asiassa toinen kysymys, joka liittyy juuri tähän yleisen kustannustuen tulemiseen ja sen kautta Business Finlandin ja ELYn koronatukien alasajamiseen. Lähinnä oli tästä aikataulusta kysymys, eli TEMin omassa tiedotteessa lukee, että koronatukien haut suljetaan samassa yhteydessä, kun kustannustukea koskeva hallituksen esitys annetaan. Onko meillä tästä tarkempaa tietoa tästä aikataulusta vai elämmekö tämän TEMin tiedon mukaan? No, tällä hetkellä tilanne on se, että
että näitä parametreja viilataan ja valmistellaan TEMin ja valtiovarainministeriön voimin. Ja viimeisin tieto, joka mulla on, niin on se, että esitys pyrittäisiin saamaan valmiiksi ensi viikon aikana, eli helatorstain jälkeisenä viikkona, ja sitten antaa se eduskuntaan. Ja silloin varmaan selviää myöskin se, että millä aikataululla nämä elyjen ja Business Finlandien hakuputket laitetaan kiinni, mutta oletan, että tämä kannattavuustuki ei ennen kesäkuun alkua tule haettavaksi. Kiitos. Eli hetken aikaa vielä saamme odottaa. Täällä oli tullut myös yksi kysymys tähän lopun esitykseen osion liittyen, eli täällä on haluttu tietää lisää siitä, että onko joku lisäesimerkki tarvittavista työmarkkinareformeista, joista mainitsit tuossa esityksen loppupuolella. Joo, tämä on todella niin kuin tärkeä asia, että muutama asia me on haluttu ottaa esille. Ensimmäinen on tämän paikallisen sopimisen lisääminen ja mahdollistaminen kaikissa suomalaisissa yrityksissä. Eli tämä toisin sopimisen oikeus. Eli jos jossakin yrityksessä yrittäjä ja henkilökunta yhdessä katsovat, että se työehtosopimus, joka heille on neuvoteltu, ei palvele heidän tarpeitaan, niin heillä olisi sitten mahdollisuus sopia jotain toisin. Ja tämä on tosi tärkeä asia, nyt kun me on nähty tästä viime päivien keskustelusta, että työmarkkinaosapuolet ilmoittavat, että TESejä ei avata. Ja se TESi voi olla todella niin kuin hankala tässä uudessa tilanteessa sen yrityksen menestyksen kannalta, niin kyllä se meidän viesti on se, että pitää olla siellä yrityksessä mahdollisuus yhdessä henkilökunnan ja yrittäjän myöskin miettiä toisenlaisia keinoja. No sitten tämä oppisopimuskysymys. Me tiedetään, että oppisopimus on aivan äärimmäisen hyvä työkalu, mutta tällä hetkellähän se on hinnoiteltu pois nuorilta. Eli monelle yrittäjälle on mahdotonta palkata nuorta ihmistä. Siis oppisopimus on tällä hetkellä käytännössä aikuiskoulutusjärjestelmä. Eli pienen yrityksen on hankala palkata oppisopimuksella nuorta ihmistä, koska se alkuajan palkka on niin paljon suurempi kuin sen oppisopimuksella olevan henkilön tuottama arvo sille yritykselle. Eli meidän pitäisi voimakkaammin porrastaa Saksan mallin mukaan sitä oppisopimuksen palkkausta niin, että jokainen yritys pystyisi laajemmin hyödyntämään tätä erinomaista työkalua. No sitten on tärkeä asia myöskin sitten pystyä edistämään näitä muita kysymyksiä. Tähän paikalliseen sopimiseen liittyy esimerkiksi se, että millä hinnalla sunnuntaina tehdään töitä tai mikä on ylityökorvaukset. Nyt paraikaa on tietysti tärkeää olisi se, että olisi enemmän liikkumatilaa näiden loma-aikojen osalta. Nyt ei ole pystytty pitämään elinkeinotoimintaa päällä ja sitten rupeaa tulemaan lomat niskaan, että olisi niin kuin mahdollisuuksia enemmän paikallisesti neuvotella niistä. Että kyllä siellä on hyvin paljon erilaisia asioita, joita pitäisi pohtia. Kannamme myöskin huolta tästä, että jonkun verran ollut viime aikoina esillä, että meillä on paljon ihmisiä tällä hetkellä ansiosidonnaisen työttömyysturvan ulkopuolella, vaikka he rahoittavat tätä meidän työttömyysturvajärjestelmää, ja se on erittäin epäreilu tilanne. Ja yleensä ne ovat vielä ihmisiä, joiden työmarkkina-asema on kaikkein heikoin. Kiitos. Kiitoksia, ja otetaan vielä täältä yksi kysymys. Meillä on sen verran aikaa vielä ennen kuin siirrytään eteenpäin. Täällä on myöskin kysytty tähän esityksen loppupuolella esiin tulleisiin kunnallisiin yhtiöihin liittyen, eli miten esimerkiksi kunnalliset elinkeinoyhtiöt? No, kunnalliset elinkeinoyhtiöt on yrittäjien kannalta erittäin tärkeitä, ja niiden merkitys on korostunut nyt tässä kriisin hoitamisessa, ja ainakin mulla on semmoinen ymmärrys, päivän mittaan voi tulla sitten toisenlaista, jos jollakin on toisenlaista käsitystä, niin esille, mutta mulla on ainakin semmoinen ymmärrys, että ne on todella hyvin toiminut ja olleet niin kuin yrittäjän lähellä auttamassa yrittäjiä myöskin tämän vaikean kriisin keskellä. Et me kyllä nähdään, että kunnallisella elinkeinotoiminnalla olisi sitten yhtiömuodossa tai jollakin muulla tavalla hoidettuna, niin sillä on todella iso merkitys. Ja kiitos siitä työstä, mitä olette tehneet. Tiedän, että linjoilla on nyt paljon näiden elinkeinoyhtiöiden ihmisiä. Kiitos.